Luvassa siis hyviä pilkkisäitä, mistä pääsemmekin helposti viimeiseen tarinaamme. Niin, kaikenlaisia kerhojahan Suomessa piisaa, kuten tiedämme, mutta poikkeuksellisen mukava lienee koululaisten ja kalamiesten yhteinen kalajannut Haapajärvellä. Kerran viikossa aikuiset kalamiehet saapuvat iltaisin Karjakujan koululle viettämään iltaa kalajannujen kanssa. Minkälainen kalajannu sinä olet? Semmonen, joka tykkää kalastaa. Eli semmoiset on kalajannuja. Tyttökin voi olla kalajannu. Joo, voi olla. Tytötkin voi kalastaa, se ei ole pelkästään poikien homma. 8-vuotias Hanna on erikoistunut uistinten maalaamiseen. Esimerkiksi tuossakin voisi tulla silleen, että on pinkkiselkä ja tuo on sitten ton välillä. Silleen voi niitä muuttaa. Joo, aina mitä päähän pälkähtelee. Niin. Paikalliset kalamiehet opettavat vaappujen, mormuskojen ja pilkkivapojen tekoa ja kertovat tietysti kalajuttuja. Siikoja ne on. Kaikki. Niin. 2 kilon kikko. Onko? Onko 2 kilon siikaa? Ei, joku 300. Vaikka paikalliset kalavedet eivät ole häävejä, kalat niistä otetaan tarkasti talteen. Kuinka hyviä uistimia nämä on, itse tehdyt? No ei Haaparilla enää, kyllä meillä kalakanta on melko huonoa malliin mennyt. Täytyy sanoa, että kyllä me jotakin saadaan kyllä näin. Milloinkas meinaat testata? Sitten kevät tulee ja on koeuitettu. Koeuittamista odottaa useampikin kalajannu jo malttamattomasti. Hymy oli kun olisi kalan saanut tytöllä. Olisiko mennyt kalajutusta? Ei, kyllä se oli ihan sen kokoinen oikeasti. Se oli uisti.